kakkuu tänään täällä, koska meno on hirvittävää. Tervetuloa pistäytymään. Mitäpä muutakaan tässä kaauksessa voi kuin leipoa, mitäpä muutakaan tän maailman raunioil kuin vääntää jotain kääretorttuu ja kahville sut kutsuu. Mitäpä muutakaan tässä kaauksessa voi kuin kääretorttuu. Tulee kaikki fiiliksi, että halun luovuttaa. Korvapuuste ja uunin siis ja sienipiirakkaa, koska meno on hirvittävää. Tervetuloa pistäytymään. Mitäpä muutakaan tässä kaauksessa voi kuin